Tervetuloa Attendo Mummolaan. Minun nimeni on Maarit. Olemme nyt kodikkaassa ja modernissa ikäihmisten hoivakodissa. Eiköhän lähdetä tutustumaan? Me olemme nyt tässä hoivakotimme hyvinvointitilassa, täällä yläkerrassa. Tässä useasti jumpataan, hoidetaan kaneja, seurataan erilaisia esityksiä ja meillä on tuo sauna tuossa vieressä. Ja joka päivä sauna lämpiää asukkaille, ketkä haluavat saunoa. Ja iltaisin on myös omaisilla mahdollisuus tulla täällä asuvan läheisensä kanssa kylpemään saunan lämpöön. Meillä onkin asukkaita, ketkä käyvät poikansa tai pojanpoikansa kanssa saunomassa. Ihanaa, Aamia. Voi vitsi, ihanaa, kun sä olet mukana. Pelastit tämän meidän homman. Kyllä. Ja kiva, ja meillä on tämmöisiä yhteisiä hauskoja muistoja. Meillähän on kampaajan ja jalkahoitajan palveluita saatavilla säännöllisesti. Ja jalkahoitaja myös tekee erilaisia kauneushoitoja, hemmotteluhoitoja asukkaan tarpeen mukaan. Nyt olemme täällä ryhmäkodin ruokailutilassa. Tuolla perällä on keittiö, jossa valmistellaan ateriat. Ja valmistuskeittiössämme valmistetaan lounas ja päivällinen, jotka täällä sitten tarjoillaan asukkaille aterioilla. Tuolla näkyykin ruokalistalla tänään on ollut lounaalla perunavuokaa. Tässä ruokailutilassa tehdään kaikenlaisia asioita, muun muassa leivotaan viikoittain. Tänään on leivottu pullia ja monenlaista muuta aktiviteettia tässä tilassa tehdään. Meillä pelataan viikoittain erilaisia pelejä. Pelataan bingoa, mölkkyä, petankkia. Yhteislaulu on erittäin mieluisaa asukkaille. Ja joka kuukausi tanssimme yhdessä, joko levytansseja tai elävän musiikin tahdissa. Hei vaan! No hei! Mitä kuuluu? No kiitos sitä, se menee päivä kerrallaan. Se on kiva kuulla. Oletko viihtynyt hyvin? No joo, kyllä mä viihdyn. Hoitajat on hyviä ja kaikkien kanssa voi keskustella. Se on kiva kuulla. Nyt olemme asukashuoneessa. Eli huoneet ovat 25 neliön huoneita ja asukas voi sisustaa huoneensa haluamallaan tavalla. Huoneessa on moottorisänky ja verhot ja sitten meillä on täällä jokaisella asukkaalla oma WC ja suihkutila. Sinne pääsee hyvin pyörätuolillakin ja siellä on paljon tukikaiteita.